Havensa Henri Kontribaitilta tervehdys. Mä oon toiminut organisaation valmentajana jo kymmenisen vuotta ja päätin tälle vuosikymmenen vaihteessa pohtia, että mitkä on semmoiset trendit, jotka tulee seuraavan 5 vuoden aikana niin kuin tulemaan pinnalle ja tuomaan jotain täysin uutta organisaatioihin. Kun puhutaan trendeistä tähän aikaan, niin pakko meidän puhua myös tekoälystä. Tekoäly tulee aivan varmasti mukaan niin kuin tuoteorganisaatioihin. Nyt mä en puhu tuotteista pelkästään. Se on varmasti ihan luonnollista, että moniin tuotteihin tulee tekoälyä, varmaan semmoisiakin, johon ei kannattaisi. Mutta oikeastaan mä puhun nyt siitä niin kuin tuoteorganisaation sisältä. Mitä siellä voitaisiin tehdä? Niin siellä on esimerkiksi vaikkapa vaatimusten hallintaa. Ihan yksinkertaisesti sitä niin kuin vaatimusmassan analysointia ja sieltä erilaisten niin kuin löydösten tekemistä ja pyrki sitä kautta löytämään semmoisia niin kuin että nämä on semmoisia merkkejä, että yleisesti me ollaan aina epäonnistuttu, näistä on tullut virheitä tai nämä riippuu itse asiassa toisesta. Niin kunhan saadaan sitä niin kuin vaatimusten hallintaa parempaa kuntoon, niin tekoälyllä pystytään varmasti auttamaan siinä laadussa. Sitten toinen asia, johon mä näen, että tekoäly voi auttaa, on estimointi, ennustaminen. Ihmiset on surkeita estimoimaan, ihan surkeita ennustamaan, koska niitä biaseja on niin kuin monta kymmentä, miksi ihmiset haluaa aina olla liian optimistisia ja kaikkea tämmöistä. Niin tekoäly ja historiatieto yhdistettynä, niin aivan varmasti, ja myös ne vaatimukset, niin me pystytään luomaan ihan erilaisia ennustuksia, missä me mennään jonkun niin kuin projektin suhteen tai jonkun niin kuin releasin suhteen. Niin mä näen, että tää tulee ihan ehdottomasti, toivottavasti tässä seuraavan 5 vuoden aikana tuomaan semmoista niin kuin uudenlaista ennustamista sinne organisaation sisään. Että se ei ole enää sitä mututuntumaa, että musta tuntuu, että näin me ollaan tämän projektin suhteen. Vaan me saadaan jotain faktatietoa, että hei, viimeiset 3 releaseä, meillä on aina tapahtunut näin, kun meillä on ollut tämmöinen tilanne. Niin mä luulen, että täältä me tullaan löytämään jotain ihan uudenlaisia hyötyjä. On muitakin asioita, esimerkiksi vaikkapa niin kuin tekoälyn käyttäminen niin kuin testauksessa sen mukaan, että pystyttäisiin paremmin priorisoimaan niitä asioita, mistä ne virheet on yleensä löytynyt ja kaikkea tämän tyyppisiä, niin ihan varmasti tulee sinne sisällekin jossain vaiheessa, kunhan nämä niin kuin eri toimittajat pystyy rakentamaan tällaisia ratkaisuja. Mutta mä luulen, että 5 vuoden päästä se on meille jo aika arkipäivä ainakin, että niitä on käytössä. Kiitos.